MTK Keski-Suomen puheenjohtaja Tero Lahti, osallistut ensi kertaa MTK-valtuuskunnan kokoukseen. Millä mielellä olet tänään täällä Jyväskylän Laajavuoressa? No näin, ensikertalaisena niin mieli on tietysti avoinna ja odotukset on suuret, kun ei oikein tiedä mitä tulevan pitää. Että kaikki on tästä eteenpäin ihan uutta ja mielenkiinnolla odotan, mitä päivä tuo tullessa. No onko mitään konkreettisia tavoitteita? Kyllä tietysti meillä on, Keski-Suomella on omat agendansa ja omat asiansa, mutta en ehkä niitä nyt käy tässä erikseen sen kummemmin läpi, että meidän täytyy vähän saada semmoista konsensusta tietysti aikaan sitten tuolla myöskin muiden kanssa ja muiden liittojen kanssa, että miten saadaan yhdessä kuitenkin yhteistyössä menemään näitä asioita eteenpäin. Että semmoiseen sooloiluun mä en oikein usko, että sillä saadaan niin kuin mitään aikaiseksi, että yhteistyö on se sana. Täällä on nyt maatalousministerikin paikalla tänään. Millaisia terveisiä haluaisit valtiovallalle lähettää tässä kokouksen alussa? No ei kai siinä ole mitään muuta kuin, että talous kuntoon. Tämä kriisi on niin syvää ja niin ennennäkemättömän paha tällä hetkellä meillä maatiloilla, että se rahapuoli pitää kerta kaikkiaan saada kuntoon tai sitten alkaa pudotuspeli. Ja ei me varmaan kukaan sitä kyllä haluta eikä kaivata. Että on koko elintarvikkeen ja elintarviketeollisuuden, kansantalouden ja jo kaikkien kannalta, niin nämä asiat pitää vaan saada nyt kuntoon.